Terve. No niin, nyt tehdään eilen luvattu video. Joo, eli jatkuu normiharvennuksella tässä kohtaa vähän isompaa. Ja eilen kun tuli niitä metsureita kehuttua, niin nyt on päässyt varmaan semmonen pieni käpä käymään, että ei ole huomattu tätä kohtaa lainkaan raivattu. Nyt näette millasti on raivaamattomas pusikos silloin, kun koivupuskaa on helvetisti sit ympärillä. Saa sit koneen kans niitä raivailla. Pyyhkiä sulka tarvii vaihtaa. Tää tarvii huomen käydä ulasourista hakee uusi semmonen. Alkaa olla vähän niin loppu tuo sulka. Joo, eli tuossa oli yksi kommentti, että millain mä päätän, minkä puu mä otan ja minkä jätän. Ja niin päin pois, niin pääsääntöisesti se nyt menee, että huonot tietysti pois, kakslatvaset, mutkaset. Ja sellaiset, mitkä ei ole niinku valtapuustoon nähden samankokoisia, että ainakin nyt normaali harvennus tietysti paljon mettoamista, eikä että haluaa vähän jotain erikoisempaa systeemeitä tehdä. Niin. Ne on sellaisia. Katsotaan tästä vähän matkaa, kun päästään tästä risukosta eteenpäin, että jos tästä tulee semmosia hyviä kohtia, että mistä näkee, että kumpa, tai minkä puun niistä nyt sit valitsee. Niin kuin nyt näkyy, niin mun mielestä ei tän jää koivupuskaa pystyy, niin no ei se tietysti ole tarkoitus niitä kaikki nyt pois kaataakaan, mutta ei kauhean hääviksi. Ja sitten tämä rohjo kanssa täällä ajellaan, niin. Se on sitten, kun noita poikkinaisia keppejä sojottaa joka suuntaan, niin ensinnäkin täällä on niin vittumainen olisi kävely, ja kestää vuosikaudet ennen kuin ne mätänee sitten ne poikkinaiset kepit siellä. Esimerkiksi tuossa, mä en tiedä kuinka paljon näkyy. Tää nyt on näihin muihin puihin nähden niin paljon pienempi. Se nyt ehdottomasti heti pois, ja siihen nyt siihen jää hyvä tila. Noilla isommilla puilla sitten tuossa vielä lihota, että tässä nyt on vähän isompaa mäntyä kyllä tässä kohdassa, en tiedä mikä kohta oikein nyt tulikin, kun noin isoja mäntyjä sattuu. Eilen oli 60-70 litrasta keskikoko eilen, kun lopetteli. Ja mä tein tästä koneesta, siellä oli, että jos tuo vähän koneen painoja ja koko luokkaa ja niin päin pois, niin mä tein tästä semmosen erillisen video sit siitä.
emmertisoi puita tässä ympärille, ton saa ottaa vielä pois. Kato, siitä tulee tukkikivi. Ja niinku tämmösiä näreitten väli on ihan turha jättää kasvamaan, kun ei ne siellä tuolla varjos mihinkään tuu ikään kasvamaan. Palainen niinku nyt tämäkin. Vielä niin pirumutkaisiakin noi koivut, ettei tänne. Vaikka tässäkin nyt edessä on ihan pelkkää nyt koivuun. Vaikka tää nyt paskimmat ota pois, niin ei tähän kyllä kauhea laatukoivikko, kun jäämään tulee. Nääkin olis, kummakki olis saanut raivaussahal tempoon nuri. Noita kun se 400-500 päivässä repii tosta edes pois, niin se on kaikki moteista. Tuottavista moteista pois. Ja sitten on vielä, mikä vaikuttaa siihen, mitä puut jätetään. Niin jos on FSC, PEFC, mitä kaikkia sertifikaatteja täälläkin nyt oli. Niin täällä tarvii koivua jättää tietty määrä hehtaarilla pystyy. Että jos on paljon männikköä, niin siinä tarvii sitä koivua jättää siinä sekaan. Vaikkei olisi hyviäkään koivuja tuo. Niitä kriteereitä on nykypäivän niin jumalaton määrä. Ensimmäisen vartin kun pääset koneen tai leimikon uudelleen, niin saat ensimmäisen ruvet miettiä, että mikäs sertifikaatti täällä mahtaa. Tai niin on tietysti siellä lukee. Saat ruvet miettiä, että millain. Ajokone lähti nyt. Vittuja nääventelee poikki. Ajokone lähti juu tosiaan nyt muutamaks päiväksi toiseen leimikkoon, kun ei täällä nyt tämmöisistä palasista ei niin paljon tuu, että pojat pysyis leiväsyrjäs kiinni. Sen verran nopea kuitenkin ajaa, että joko tulee pelkkää mäntyä tai no tästä nyt tulee koivu, että tätä nyt on sitten vielä hitaampi tehdä. No hitaampi on tietenkin ajaakin. Se on vanha tuurikaveri, kenen kanssa Metsäliittoon hakattiin. Sen kanssa se oli vähän niinku sellainen, että ketä ei sit neuvottu, älä tee tolla ja tee tällä ja niin päin pois. Ja mikä oli tietysti ihan hyvä, ja se, että se selitti aina se, minkä takia sillä ei kannata tehdä, minkä takia tehdään millaikin. Että se antoi aina hyvät ohjeet moneen asiaan, että se just niin kuin harvennukselle, että latvatko irti toisistaan, niin se on aika hyvä väli. Tietysti koivikko niin on vähän tietysti harvempaa. Ja
tarvii tosta koneen painosta piruuttais lavettikuskilta. Lavettikuskeet kysyy, että mikä tää ihan todellinen paino mahtaa olla. Ja kun se lavetin päälle ajetaan, niin tietysti jokainen voi katsoa se tuolta netistä, mitä tää painaa silloin, kun tää on ilman mitään rautoja tai mitään, mutta se on niin kaukana todellisesta painosta. No nyt on sitten taas ilmeisesti, tai no tässä nyt ei ole ilmeisesti sitten taas ollut mitään raivaamistakaan. Selkeytyi toi yhden puskan jälkeen, kyllä mä ajattelin, että jumalauta, jos tää tämmöstä on, niin mä en tee koko alueet, että jääkö sit käsittelemäti koko paska, mutta ei se nyt näköjään onneksi iso palanen ollutkaan, että metsurit saa synni päästä ainakin vielä. Ja ei silti itse raivaa, tai silloin tällä raivaamisen ohella, kun on tuo karttaa kattellut, niin jos isompi palanen on, niin kyllä se äkkiä sillä jonnettua joku olematon pieniä palasia jää tekemäti, et ei voi nyt metsureita syyttää. Tossa on yksi hyvä esimerkki. Helvetillinen tyvilenko. Ihan turha tuommoista kuitupuuta kasvattaa, kun ei siitä ei kuitenkaan tukkii tuu. No sen verran karvasii nää männyt täällä vielä, et ei aika harvo siitä latvastakaan minkään näköistä hääviä tukkii tule. Mikä vittu nyttäkin on koiveen? Ai siellä on satana. Toinen koivu oli takana. Jos jossain puissa, jos lattain ton laipan vääntää, niin kyllä ne on just noi koivut, mitkä lähtee sit, kun et satu huomaamaan, kun tuokin oli vähän pitemmällä tuolla, niin ei huomaa sitä, että siellä on toinen takana, sit kun se jää käniin ja sin taakse, niin se on äkkiä laipan meno. Ja tähän puuvali tai puulaji näihin, että mitä puita otetaan pois. Mä en tiedä, onko siinä ei yhtä oikeeta tapaa ole. Toinen motokuski ottaa erilailla, toinen sitten taas erilailla. Sellainen, ketä valla tekee harvennuksiin, niin se silmä on niin paljon enemmän siihen niin sanotusti se ostaa, niin valla jos harvennuksia tekee, niin kyllä se silmä siihen tottuu paremmin siihen, että mikä puu otetaan. Mutta ei siihen mun mielestä ole ikään mitään yhtä. Toinen ajattelee vähän eri lailla ja toinen eri lailla. Se olisi ihan kiva välillä tuo tulisi pieni vänkääminen, että minkä takia tuo puu otetaan. En mä tiedä, onko kiva, mutta toi näkisi vähän eri näkökulmasta jo. Esimerkiksi mettoamistaan näkökulmassa, minkä takia tuo äskeinen koivu niin otettiin pois tosta, vaikkei siinä mitään vikaa ollutkaan. Tuo koivu jätetään tuohon ja otetaan tuo. Toi koivu jää vähän niin kuin hyvin tuohon kaikkien keskelle. Siinä on hyvä tila kasvaa. Tuolla koivu.
vänkyrä mänty pois. Niin kuin tuossa sanoin, että se on ihan turha kasvattaa kuitupuuta. Siitä ei sen ihmeemmin rahaa saa, niin sitä ei kannata kyllä turhapäity tehdä. Ja moni mettäomistaja, jos on semmoinen vähänkin tutumpi, tai semmoinen mettäomistaja, kenen mettässä ollaan monta kertaa oltu, niin ne on sanonut ihan hyvin, että ne on sanonut, että tee niin kuin itsellesi tekisit. Että tee sellainen jälki, ja ainakin nyt on vielä tyytyväisiä oltu. Katsotaan kuinka kauan. Tääkin on varmaan semmonen, mahtaako tästä tulisi kutsu. Lauhtu keli aika lailla, oliko enää 5 astetta pakkasta. Pakkasta teille oli parhailla silloin 18 astetta täällä. Ja se lauhtui siinä sit yöaikana aika paljonkin. Tuossa on esimerkiksi tyvi aivan lenko. No, moni voi sanoa, että ei se tyvi ole ainoa, mistä tukki tulee. Tukki tulee, mutta toi... Ja 2 haaraset on yksi, mitä tässä mettässä on ollut tosi paljon. Tosi paljon, että se on tälläin pimeällä vähän haastavempaa tietysti kaikki 2 haaraset. 2 haaraset nähdään, ja sitten kun sitä on tosi paljon, niin tietysti jotain 2 haarasia on pakko jättääkin, ettei muuten tulisi semmosia aukkopaikkoja, ettei olisi kapulaakaan. Saattaa 20 puutakin järjestää, että on ihan pelkästään 2 haarasia tai poikauksia täynnä tai jotain. Sen tietää, että niistä ei kuitenkaan ikään arvopuuta tule. Ja semmonen sillä kertaa se asia. Nyt kun tää talvi tuli, niin mä en tiedä, onko tää ihan urbaani legenda vai onko tällä oikeesti sattunut. Mä olin Jämsäkoskella, mä olin oppisopimuksessa siellä. Tai kävi siellä silloin tällä suorittaa niitä kursseja, ja siellä oli joku koulukavereista, ketä sit oli kans oppisopimuksessa, niin sanoi, että en nyt muista enää yhtään mistä päin Suomeen, niin oli joku hiihtäjä tai mikäliä oli pikkukorollasta tai jonkun pikkuautos kanssa liikkeelle, oli jättänyt se suoraan mettäautotie ihan niinku keskelle tietä, ja se oli puuautokuskin nakannut autosta tassut alas puuautosta ja nosturil kiinni ja nostanut se kiltisti siinä ojapenkalla. Oja tai kahden tai se oja väliin sillä lailla, siitä nyt tietysti lähdet. Siinä on kuin tikku paskas. En tiedä onko ihan urbaani legenda vai onko oikeesti sattunut. Jos olette kuullut vastaavaa, niin kertokaa ihmeessä lisää, jos se oikeesti ollutkin tosi. Ja miksei olisi, kyllä tiedä montakin mielenkiintoista
mielenkiintoista tapaus, mitä on tapahtunut. No niin, ja sit vissiin kiveä. Ei. Mikä saatana siellä. Lenkoa. Sattu tulee tukki siitä. Voi olla, kun sitä menis nyt kerran potkaisee kengään, niin se olisi toiseen suuntaan niin lenkoa. Täällä on tosi huono tuo laatu kyllä. Nää on aina vähän semmosia, nää samasta kannosta vähän niinku lähtee tuo monta runkoa, että millain saat otettava runko siitä sillä lailla pois, ettei se jäävää puuhun tuu tuo kauheet sahan jälkiä. Se on sit kuollut puu sen jälkeen, kun saha hipaisee vähän. Nyt. Ja ilmeisesti kuva laatu on ihan kohtalainen. Tietysti tää lumi nyt vähän häiritsee tuota videolaatua. Tai mä en tiedä videolaatua, mutta tuo ikkuna on koko ajan niin märkä ja lumessa. Mä oon tän video tehnyt, niin sit kun mä joskus täältä takaisinpäin lähden ajelemaan, niin mä otan siitä videoa sit tästä kohdasta, mitä mä nyt teen, niin tuokin on kyllä niin pinoa, ettei sitä turhaan siihen. Niin näkee sit mikä, millainen jälki tähän on sit tullut. No tästä ei paljon jäljestä osaa sanoa sitä eikä tätä, kun näkee vaan mitä puit ottaa pois, et ei jää sitä pitempää tai isompaa kuvaa. Vaikka tän on pitkä työmatka nyt tänne olevinasta, niin ja ei nyt mitään välttämättä nyt kauhean herkkuu tää leimikkokaan nyt on, niin jos jotain positiivista etsii, niin maastot on kyllä ihan järkyttävän hyvät, et ei, onko yhden kiven varmaan nähnyt tällä leimikolle, et ei niitä kyllä riasaksasti ei oo tullut. Siinä tulee nyt sitten taas tietysti se, että onko ei ole minkäännäköistä mäkeä tai kiveä, niin näissä olisi jotain vähän pehmeä, mutta sen takia näin nyt tietysti tällä talvella hakataan. Kesällä ei välttämättä kauhean helposti pysty. Tuolla on pieni, oliko se siemen puhakkuu vai ylispuu, mikä se mahtuu olla. Näiden kaikkien harvennuksien takana. Siinä tarvii vähän miettiä, että mistäköhän me sinne ajoura tehdään, että me saadaan pois siitä. Ihan pelkkää kanervikkoa. Kanervaa kasvaa, että se hippasen verran voi pehmeä olla. Mut eiköhän sinne sit joku polku löydy. Tai kyllä me löydetään, mutta löytääkö ajokone lupa? Thank you.
näistä harvennusnäkemyseroista mulla on yksi mielenkiintoinen, se on jo vuosia takaa. Vuosia takaa se oli nuori kaveri, ketä omisti mettää ja hän oli tosi aktiivinen niin kuin hänen oma mettäskanta, hänellä oli omat näkemykset sitten tietenkin, niin kuin tietysti jokaisella mettäomistajalla saa olla. Ja helvetillinen kivikko, aivan järkyttävää kivikkoa. Sillä siellä mentiin, niin kuin siihen tuli ajoura, mistä pääsit niin kuin eteenpäin menemään. Isäntä meinasi, että hänellä on sellainen ajatus, että tosta tehdään ajoura tonne ja mennään ihan suoraan, että ei tehdä mutkia lainkaan, että ihan suora ajoura tohon. Mä oot, jaa, no ei kyllä onnistu. No juu, eikö hän sillä ajatteli, että hänellä on tähän semmoinen visio. Mä ajattelin, että jaa, mut kun ei tää kone mene tommosen 5 kuutio kive yli, että ei se visio niin kyllä oikea tahdo toimii. No kyllä, hän on nähnyt, kun isoilla koneilla ajetaan kivien yli. Mut joo, se on voinut olla joku kiva animaatio tuo. Nää ei ainakaan mene. Ja ei siitä ei. Se oli ehkä elämäni vaikein leimikko, minkä olen hakannut. Siitä ei kyllä tullut oikeastaan hevo paskaankaan. Siellä oli vähän kaikki niin ihmeellistä. Mut näitä löytyy aina eri näkemyksiä, mikä on tietenkin ihan rikkaus tälle alalle. Ja ihan hyvä, se olisi tylsä, jos kaikilla sama näkemys olisi. Millaikohan mua? Ton koivu saa taas tuottu, siinä on nyt taas tuota puskaa niin helvetisti. Katsotaan, no ei lähtenyt ketjukaan. On vaan monasti, kun tuota puskaa on, ja sitten kun puuta rupeat sahaamaan poikki ja siellä on sitä pienempää saittaa välissä, niin se heittää tuon ketjun helvettiin. Ja sit saa, no ei tässä koneessa, siinä vanhassa koneessa, niin oli enemmän sitä ongelmaa, ettei tässä nyt enää siitä. Ainakaan niin paljon, että tietysti joskus silloin täällä lentää, jos paljon joutuu risukkoa tekemään. Vähän tää on semmonen sekainen seurakunta. Tai sekalainen seurakunta. Oikein tiedät, mikä olisi. Tostakin. Ja sitten kun näitä koitat tai revit näitä risuja helvettiin, niin riski aina kummasti kasvaa noihin jäävien puusto kolhuihin. Et en siitä turhaa melttu siitä raivaamisesta. Eikä tietysti, vaikka sitä nyt on ihmetellyt monta kertaa, että minkä takia ihmiset ei raivaa mettiä. No, paljon on perikuntia, tai pirusti on perikuntia mettää. Tai sitten itse asuu toisella puolella Suomea. Ja siihen kun palkkaat metsurin, niin ei se nyt mitään ilmastoa, että aika pitkä penni saa maksaa, jos joku 5 tai 10 hehtaari aluekin tarvii läpi käydä, niin kysin. Ja jos on ihan täynnä vielä sitä tavaraa, niin kysin, pitkä penni saa maksaa. Et toisaalta mä ymmärrän montakin mettäomistajaa, kenellä on, jos on pieni
jotain pieniä palasia siellä sun täällä tai jotain, missä ei ole itse käynyt vuosikausia ja ei halua siitä raivauksesta maksaa, niin se on kuitenkin iso kustannuserä siihen verrattuna, mitä jos on joku hehtaari harvennus ja se on täynnä puskaa, niin eipä siitä puusta niin paljon tule, että siihen kauhean mielelläs raivaa ja totta päiväksi kahdeksi heilumaan. Ei täällä kyllä tätä puskaa, mut jääkö ne? Sitä ei jäänyt sit sen näköiseksi kun jää, en mä noit puskii tietenkään ruppee tai noit pieniä näreit tuot sen enempää nyppimään. Se on vaan siitä ärsyttävä, kun se osuu omaa silmään niin rumasti, ettei se näyt omaa silmää, se oma harvennus hyvältä, niin se on vähän tyhmä jättää se siihen malliin, minkäs teet. Jos tähän koneeseen saisi vielä raivaustaksan, niin voisi sitä sitten. Maksetaan vaan moteista. Kauhean paljon ylimääräistä vittu. Varsinkin kun ollaan nyt tällä hetkellä niin saamattomia, ettei saa mitään aikaiseksi tuurikaverin kanssa. Ajokoneet joutuu lähteä pois. Menee vähän parempien motokuskien perään ajelemaan yhden työn. Ja vielä tuohon puitten valittamisiin. Sanotaan tämmösiä, ketä valla harvennuksia tekee, niin niillä on se silmä jo niin harjaantunut, että esimerkiksi tämän puun jälkeen ne tietää jo kolme seuraavaa puuta vähintään, mitä ne ottaa, että itse joutuu vähän silloin tällöin, varsinkin jos vähänkin semmoista sekalaisempaa paikkaa, niin joutuu vähän sitä mietiskelemään. Näistä raivauksista tuli mieleen toi yksi semmonen mielenkiintoinen ilmiö tuossa yhdessä paikassa. Siellä on, jos se on raivattu mettää lainkaan ennen kuin se on hakattu, niin kysytty sit syytä, ei ole nyt enää siis meidän hommia nykyään, mutta kysytty, että mistä niin kuin johtuu ja miksi on raivattu. Niin kun raivataan sit vasta hakkuun jälkeen. Joo. No se onkin saatana. Siinähän sitä järkeä on. Vittu. Kyllä on niin kuin ajatuksen juoksu huipussa. Joo, tästä piti tehdä vähän pitempi video, mutta tehdään taas joku päivä jonkun toisen näköinen video. Ja kommentoikaa, jos on kommentoitavaa.
tilatkaa, jos et ole tilannut, ja jakakaa, jos et ole koskaan mihinkään paikkaa jakanut. Jees, katsotaan.